Oh yes! Nyt se tuli tehty. Eli 100 tilaa spesiaali. No niin, 100 tilaajaa meni kanavalla rikki. Isot kiitokset teille kaikille siitä. Ja sen kunniaksi mä ajattelin nyt tehdä 100 tilaajan panospesiaalin. Eli tänään tehdään olutta, missäs muuallakaan kuin saunan takana. No niin, katsotaan semmonen pieni katsaus näihin vehkeisiin ennen kuin lähdetään panemaan yhtään mitään. Ja tässä on mäskäyskattila. Se on ihan ohjelmoitu laite, mihin saadaan ohjelmoitua omat lämpötilat, miten se lähtee panemaan tai oikeastaan mäskäämään. Ja tässä on niin sanottu mallaspiippu. Tää vaan laitetaan tänne sisälle noin. Ja sitten on siivilä. 2 siivilää ja väliin tulee sitten maltaat. Mitä ruvetaan sitten mäskäämään. Sinne meni siivilä. Sitten tulee ylivuotoputki. Noin. Ja tuo laitetaan tohon siksi aikaa, että saadaan maltaat rouhittua sinne sisälle. Sitten ei mene ylivuotoputkista yhtään ylimääräisiä rouhoita tuonne alavastukselle, missä se mahdollisesti polttaisi itsensä kiinni. Joo, mulla on semmonen 15 vuoden kokemus näistä panohommista ja ajattelin nyt teidät ottaa mukaan tähän ja jakaa teille mun spesiaalireseptin kuusenkerkkää oluesta. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Pantaajassa tietysti puhtaus on ihan niin kuin ehdottomasti erittäin tärkeää ja tärkeintä vehkeet pitää olla putipuhtoista ennen kuin ruvetaan hommiin. Ja ennen kaikkea hyvää vettä pitää olla. Ja sitä pitää olla riippusesti. Tän takia mä lähdenkin nyt sitten hakemaan paikallisesta lähteestä vettä ja päästään aloittaa tää prosessi tästä eteenpäin. Hyvää vettä. No niin, tässä sitä lähdevettä sitten on. Hyvää raikasta vettä. Aikoinaanhan panimoto perusteltiin ihan tällaisten hyvien vesilähteiden varteen. Riittävästi vettä. Hyttysiäkin tuntuisi olevan aika lailla. Eli oluen tekeminenhän se on ihan mielettömän yksinkertaista hommaa, kun otetaan se suurin osa
kemiasta pois mäskäislämpötiloista ja jne, mutta mä ajattelin nyt antaa semmosen suhteellisen kevyehkön mäskäysohjeistuksen, eli oluthan koostuu muutamista raaka-aineista, eli hyvä vesi, oluthiiva, mausteet tai humala, no sama asia, ja sitten maltaat. Siinä on pääraaka-aineet, millä saadaan tää homma hoitumaan. Eli mäskäissähän tarkoittaa sitä, että tietyissä lämpötiloissa huuhdellaan maltaita, ennen kaikkea rouhittuja maltaita, ja niistä vapautuu sokeria sitten veden joukkoa. Ja sitä prosessia sitten sanotaan mäskäykseksi ja siitä saadaan vierrettä. Eli tämä mäskäys koostuu muutamasta lämpötilasta. Ensimmäinen lämpötila on 63 astetta ja siinä mä pidän sitä 90 minuuttia. Tässä vaiheessa me saadaan hyvin paljon käymiskelpoisia sokereita hiivalle. Ja sitten sen jälkeen mä nostan lämpötilaa vielä 71 asteeseen ja pidän sinne semmoisen 15 minuuttia, että saadaan olueeseen vähän enemmän runkoa. Näillä vaiheille on ihan omat nimet. Tätä ensimmäistä vaihetta kutsutaan beta-amalyysiksi ja sitä toista vaihetta sitä kutsutaan alfa-amalyysiksi. Ja näiden tehtävänä on sitten tietysti pilkkoa sitä sokeria ja entsyymejä hiivalle sopivaksi käytettäväksi. Sen jälkeen kun se 63 asteen ja 71 asteen mäskäys on ohi, mä nostan lämpötilan 78 asteeseen ja pidän siinä semmoinen 10-15 minuuttia, jotta se sokeri ja kaikki entsyymit siinä lopettaa sen prosessinsa. Ja sillä on hyvä puoli se, että myös sitten kun ne maltaat vielä huuhdellaan sen mäskäyksen jälkeen, niin se tavallaan huuhtelee niitä ylijäämäsokereita, mitä on jäänyt sinne mallaspiippuun, niin paljon paremmin. Ja se ei tukkiidu sitten niin helposti. Plus, että siinä saadaan korvattua sitten samalla tässä mäskäysvaiheessa hävinnyttä nestettä takaisin tuonne astiaan, ennen kuin lähdetään humalointivaiheeseen. Eipä siinä. Hypätään sitten suoraan tähän maltaiden rouhintaan. Tässähän on se, sitten tärkeää se, että ettei rouhita liian pientä murskaa tuosta maltaasta. Koska jos mä teen liian ohkasta, hienoa siitä, niin se ei sitten välttämättä se neste mene enää siitä mallaspiipun läpi. Eli se mäskäys ei toimi. Ja me ei tietenkään haluta liian isoa partikkelia näistä. Eli se sitten taas huuhtelee sokeria liian huonosti siitä. Että pitää olla just oikein kokosta siitä. Näistä raaka-aineista sen verran, niin mulla on maltaina tämmöstä Pilsner-mallasta. Siellä on niin näkyy 4,5 EBC:tä. Ja EBC tarkoittaa tietysti sitten kuinka vaahteista se on ja millaista väriä me saadaan tuohon olueeseen. Eli 4,5 se on erittäin vaaleita mallasta. Sekin onkin stautteihin tai tällaisiin portereihin ja muuta, mitä näitä kaikkia nyt on, niin pystytään laittaa vaikka 500 EBC:tä, 300 EBC:tä, niin siitä saadaan oikein kunnon semmonen tumman ruskea väri olueeseen. Eli mulla on tässä Pilsner-mallasta nyt semmonen 5 kiloa ja sitten on savustettua mallasta ja pikkasen tummempaa, en muista EBC:tä, mutta savumallas ja sitä on kilon verran tossa. Ja siitä päästään sitten 6 kiloa yhteensä. Ja savumaltaalla idea se, että se antaa sille kuusenkerkelle sitten semmoista niin kuin savuisuutta ja lisää aromia siihen olueeseen. Ja lisää tietysti runkoa. Ja humalana mulla käy
tässä hommassa, niin sitrahumala. Se on erittäin semmonen sitrusmainen humalalaike. Ja mä tykkään käyttää sitä sen takia, että se sitten siinä kuusen kerkelle antaa semmonen niinku tuen siihen kuusen kerkkään, että sehän on vähän semmoinen niin metsäinen ja pikkasen hapokas, jos vaikka esimerkiksi purasee vähän kuusen kerkkään, niin sieltä tulee semmoinen aika hapokas maku suuhun ja ehkä pikkasen voisi sanoa sitrusmainen myös. Ja se tukee sitä tosi hyvin. Mutta eipä siinä, ruvetaan maltaita jauhamaan ja pistetään pannu pörisemään. No, 27 litraa vettä tällä vehkeellä on aika lailla maksimi, mitä tää pystyy laittamaan. Pumppu toimii. No niin. Se lähtee siitä nostaa lämpötilaa ylöspäin. 63 asteeseen. Porakoneellahan taas tehty jo. Tää on kiva saada välillä vähän käsitöitä. Paneminen ulkona on ihan kiva touhu. Suosittelen etenkin näin hienoina kesäpäivänä. No niin, tämä staka tässä estää maltaiden menemisen tonne alaosioon. Nyt vaan kaikki sinne sisälle kivasti puhaltaa ton pölyn pois. Välillä sekoitetaan, ettei se jumittaudu tonne klimpiksi. Ja viimeiset maltaat sinne kylpemään. Ja sitten laitetaan viimeiseksi tästä pääliritilä päälle. Se on kuuma. Noin. Eli nyt se ylivuoto pitäisi tapahtua niin, että paras vaihtoehto on se, että ei tapahdu ylivuotoa ollenkaan, vaan se menee tästä painovoimaisesti alaspäin ja huuhtelee niitä maltaita. Mutta aina niin ei käy, joten on sitten tässä keskellä olevassa reijässä on tämä ylivuoto, mistä se alkaa työntää sitten vierettä
alas ja sitten se kierrättää pumpulla takaisin täältä ylös ja jne. Mutta jos tämä menee tukkoon, niin sitten täällä reunassa on vielä pari reikää, mistä se varmasti pääsee sitten vuotamaan takaisin tuonne kattilaan. Mutta siitä lähti 90 minuutin mäskäysohjelma käyntiin, eli kello käyntiin. Sen verran sitä roskaa sieltä puskee. No ja nyt se imasee taas suurimmat pois. No niin, se olisi 63 astetta, 90 minuuttia kärsitty. Mä lähden nostaa tästä lämpötilaa 71. Siitä lähti. Niin helppoa se on. Ja siitä tuli 71 astetta täyteen. Siirrytään nyt sinne ulosmäskäykseen. 78 astetta. No, siitä se lähtee. Helppoa kuin heinänteko. Joo, nyt alkaa mäskäys olla lopuillaan. Viimeisiä minuutteja vedetään 78 asteella. Ja nyt sitten seuraavaksi niin sammutan laitteet, pumput ja lämmityksen. Ja nostan mallaspiipun ylös tuolta ja huuhtelen sen maltaan 10 litralla 78 asteista vettä. Ja saadaan loputkin sokerit sieltä mallaspiipusta ulos. Ja korvataan se hävinnyt vesi, mikä on tässä mäskäyksen aikana kadonnut tänne ilmaan. Ja nyt antaa sen rauhassa juosta sitten läpi vaan. Sitten päästään humaloimaan. Pitää sekoittaa sit pohjalta oikein hyvin, että kaikki tärkkelys lähtee liikenteeseen sieltä, ettei ne palaa vaan sinne pohjaan. Sitten tulee niitä ikäviä palaneen maun jälkimakuja. Vaikka tähän tuli laitettuikin savumallasta, mutta rajansa kaikilla tietysti. Noin. Sitten lähdetään nostaa lämpötilaa 100 asteeseen. Päästään semmoseen noin tunnin humalointijaksoon. Mutta ei mitään. Odotellaan, että se lähtee kiehumaan ja sitten sen jälkeen humalat sinne kylpymään. Oh. Onpa hyvä.
Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Oikein hyvältä näyttää. Sitten sinne vaan. Sitrahumala. 60 minuuttia keitto. No niin, mulla alkaa tää katkerohumalointi olla täällä aika lailla paketissa ja on aikas lisää sinne kuusenkerkkä. Ja ennen kaikkea salainen ainesosa. Kourallinen katajan kerkkää. Lihaa pikkasen, se on aika voimakasta. Joo, kuusenkerkkä. Näitä keitetään semmonen 10 minuuttia ja sitten alkaa jäädytys. No niin, tätä vaaditte sanotaan aromihumaloinniksi. Ja mulla on siis ideana vielä laittaa sitten kuivahumalointiin käymisen viimeiselle viikolle käymisastiaan kuusenkerkkää myös sinne. Se tuo sinne aika mukavan tuoksun sitten. Tuoksu on aivan mielettömän hyvä. Ui. Tätä voisi melkein sanoa aikamoiseksi eräolueeksi. Metsähenki. No niin, humalointivaihe on sitten ohi. Tuosta noin vastukset pois päältä ja nyt voidaan sitten siirtyä jäähdytysvaiheeseen. Tässä on nyt erittäin tärkeää se, että tuo vierre saadaan jäähdytettyä mahdollisimman nopeasti, ettei siinä se maku pääse kärsimään. Ei muuta kuin tuumasta toimeen. No niin, desifioidaan vielä tää kuumalla vierteellä. Kaikki bakteerit kuolee sinne 100 asteesta vierrettä juoksee läpi, niin ei jää mitään sitten mörkölle sinne käymisastiaan. Eli idea on simppeli. Kylmä vesi tulee täältä sisään. Jäädyttää täällä putkiston sisällä tätä kuumaa vierrettä, joka menee täällä putkiston rinnalla siellä kylmän veden kanssa. Ja sitten tämä tietysti on poistovesi tälle kylmälle vedelle, joka tulee sitten pikkasen lämpöisenä ulos siltä. Ja täältä sitten tietysti vierre menee takas tuonne astiaan ja sitten loppupeleissä päätyy käymisastiaan. Eli tähän.
No niin, siellä se kaikki 25 litraa nyt sitten ois. Ja nyt olisi aika sitten katsoa ominaispaino, kuinka hyvin tuo mäskäys meni, kuinka paljon sitä sokeria saatiin irti niistä maltaista. Blums. Ja siitä tulee suunnin piirtein, tulisiko siitä semmoista 6-7 volttista. Eli ihan hyvin pärähtävää. Sitten on enää viimeinen homma tekeillä, että tässä on tää California Lageri oluthiiva, joka lisätään sinne käymisastiaan. Ja se olisi hyvä saada ilmattua oikein hyvin. Se lähtee käymään paljon paremmin. Sekoitellaan se oikein. Taas pikkasen tästä pois. Ja mä olen kasvattanut tässä nestehiivasta hiivan alun ja sillä on semmonen oma nollasokeriliemi siellä, missä se on kopioinut itteensä, kasvanut. Ja nyt se lähtee sitten huomattavasti helpommin käymään koko astia. Sekoitellaan oikein hyvin. Tänne hiivan kasvattaminen on suunnilleen kestää noin 2-3 päivää. Oikein semmonen hiivomainen. No. Alright. Elikkä nyt mä vien sitten tän tuohon sisälle. Siinä se saa käydä pääkäymistä semmonen 5 päivää. Ja sen jälkeen mä vaihdan astiaa. Lappoon täältä tän nesteen pois ja kaikki hiiva pakkautuu tuonne alle. Siitä sitten kun astia on vaihdettu ja suurin hiiva otettu pois säiliöstä 5 päivän päästä, niin mä annan sen olla tossa uudessa pestyssä astiassa semmonen 2 viikkoa. Ja sillä viimeisellä viikolla mä heitän sinne vielä nyrkillisen kuusenkerkkää niin sanottuun kuivahumalointiin. Sitten sen jälkeen niin, joko pullotetaan tai sitten pistetään keki. Mutta mä olen valinnut sen, että mä laitan kekiin sen. Mikä on keki? Ja se on tietysti tällainen oluttynnyri. Joskus aikanaan tää on ollut joku kokistynnyri. Nyt se palvelee mua. Mä lappuan sen vaan kekiin ja pistän hiilidioksidi perään ja nostan jääkaappiin. Siellä jääkaapissa saa sitten olla semmonen 2-3 kuukauteen kypsymässä ihan rauhassa. Sitten se on valmis ja me varmaan nähdään niissä merkeissä sitten uudestaan. Kiitos kun katsoit ja se on morjes!